moi. Meillä olisi tullut uusia Miuan Karats huppareita ja teepaitoja nyt webshoppiin. Osoitteessa shop.pomper.fi voit käydä tilaamassa 60 tämmöisen hupparin. Tai sitten teepaidan, mikä maksaa 26 euroa. Isolla selkäprintillä ja rintaprintillä. Joten käy tilaa heti omassa osoitteessa shop.pomper.fi. Siika uutta video. Olisi vähän jimmysteri juttuja taas tällä kertaa. Ja niin kuin taustalta ehkä huomaatte ja edestäkin näkyy, niin on jimmyllä liikenteessä ja mä oon tässä parasta aikaa kiikuttamassa tätä autoa tonne MH Autokliiniin Jessen hoiviin. Jesse pystyy tuoda jimmysteri sinne jälkihoitoa, nyt kun auto on kasattu ja noin poispäin, niin on kaiken näköistä pikku jälkeä ja pölyä ja rasvaa ja vaikka mitä tässä ympärillä, niin Jesse sanoi, että hän haluaisi sen niinku liipata kondikseen, niin katsotaan millainen aikaansaannos saadaan. Tai sanotaanko näin, että millainen muodonmuutos. Ja mä ajattelin tässä näin, että ottaa saman tien vähän kuvaa lähtökohdasta. Eli ajetaan auto sisään ja annetaan ammattilaisten hoitaa homma himaan. Tänään olisi vuorossa Uskalin Jimmysteri, mikä kävi tuossa joku aika sitten maalauksissa. Ja nyt olisi tarkoitus loihtia siihen kiiltävän mustat kestävät pinnat. Tsekataas miltä se näyttää tällä hetkellä. Tällainen se oli tullessa. Katsotaan sitten miltä se näyttää lähtiessä, mutta tuossa on ensimmäinen yliveto epäkeskolla, niin kyllä se rupeaa pikkasen muuttumaan mustakin, mikä on jostain syystä nyt jossain kiilotettu vähän harmaaksi, mutta ei se mitään. Sen takia näitä tehdään, että näistä tulisi hyviä. Pikkukiilotukset siitä on jo tehty, niin kyllähän se ihan mukavasti rupeaa oikeneen. Maalarit ei ole meikkareita ja meikkarit ei ole maalareita. Että ei muuta kuin koneet laulamaan. No niin, nyt on se hetki, että pitäisi jimmysteriin mennä MH Autokliinista noutamaan ja pikkasen jännittää, että miltä se mahtaa nyt tanskasen Jesse jäljiltä näyttää. Jessehän pyörittää tätä MH Autokliiniä. Ja tähän mennessä niin on ollut aika hyvä aina lopputulos, kun mennään sitten tsiikaan, että oh-oh. Moi! Terve!
Ai siitä tuli nyt tällainen. Oi jumakaut. Mun mielestä oli ihan siisti, kun mä toin sen jo tänne, mutta tota... No se on kauneus on katsojan silmässä. No kerro sun nopeesti, et eikö se sun mielestä ollut silloin tullessaan ihan valmis? No vaikka se oli ylimaalattu, niin oli ihan siinä pikkasen tota noin, kaikenlaista tapahtumaa sen jälkeen ollut. Ja toi kiiltävän musta väri, niin se menee aika helposti semmoiseksi sameeksi. Ja olisi oma hommansa saada se takaisin niin kuin oikeasti niin kuin syvän mustaksi. Että kyllä se joutui moneen kertaan kiillottamaan ja lopuksi on vedetty sit pinnoite päälle. Joo, näinhän se menee, että kaukaa kaunis, mutta tota, tottahan on se, että maalauksen jälkeen niin siellä oli paljon maallisumua siellä täällä ja sitä silloin maalaamon puolesta tosi nopeasti tehtiin jotain, varmaan vähän valumia yritettiin paikkaa siinä, niin mä silloin jo kattelin, että saattaa olla, että tästä vielä keskustellaan sun kanssa niin kuin tuosta lopputuloksesta, mutta tota, ja sitten melkein puoli vuottahan tää nyt on niin kuin ollut tässä kovettumassa ja tuossa tuolla noin niin kuin Jonen pajalla pihalla ja vaikka mitä, että tota, että mä ajattelin, että se on niin kuin ehkä hyvä homma, että saadaan se lakka kovaksi, mutta tota, onhan sielläkin totta kai niin hallissa niin kaiken näköistä niin kuin varmasti maalisumuu ja kaikkea muuta skeidää pöllinyt siitä, että mikä on kanssa imennyt kiinni, mutta kyllä tää nyt on niinku... Nyt on mintti. Joo, ja niistä videoista näkyy kanssa, että kuinka summunen se oli. Ja verrattuna nyt lopputulokseen. Joo. Että onhan tommonen, toi on yksi pahimmista, mikä voi vaan olla tommonen NS-suorakilto musta, vaikka on lakattu. Niin. Ja tämmöisissä lakoissakin niin saattaa kestää vuosikin ennen kuin se on niin kuin täyskovettunut. No. Mutta se, että se rasittuu jo heti ensimmäisestä päivästä lähtien, että kun se ajetaan pihalle, niin ne on vaan arkoja. Ja se on vähän niin kuin, se on meidän homma taas aina laitella niitä kiiltäväksi. Joo, tässä on tosiaan semmoinen homma, että tuli kutsu tonne Extreme autonäyttelyyn, jenkkiautonäyttelyyn, mitä kaikkea se on, niin se on tosiaan huomenna alkaa ja tänään pitäisi kalusta viedä sinne tonteelle ja tähän sinänsä meni nyt hienosti, että se tän just liippas suoraan sinne valmiiksi. Tässä on vaan ainut yksi iso homma, mikä stressaa mua ihan helvetisti, niin on se, että kun tätä autoa ei pysty teleporttaa sinne, niin tuolla on ulkona ehkä tän syksyn ja kesän niin kuin paskin keli. Vettä sataa kaatamalla ja kura lentää ja tarkoitus kuitenkin niin kuin lähteä ajaa tästä näin, se on 100 kilsaa. Kurasta motariin, niin minkä näköinen tää on sen jälkeen siellä ja miltä tuo pinta näyttää sitten, kun se on vielä niinku siellä pesty ja pyyhitty ja kuivattu. Mutta ei siinä auta. Käyttöhän nämä on tarkoitettu, että se on vaan niinku mentävä vaan sit sen mukaan. Niin kuin mä eilen sanoin, että suren noita. Kiilotellaan sitten taas jossain välisuhdessa. Ei näitä voi loputtomiin varjella. Ei voi, ei. Tai sitten se jää tänne näin sun tiellä. Niinku. No. Sehän mikä tässä on hullu, niin tämä auto nimenomaan hän piti vain niin sanotusti elvyttää leimakuntoon ja käyttiskuntoon. Ja nyt sitten, jotenkin tämä taas vähän lähti homma lapasesta, mulla harvoin lähtee, mutta mieluummin överit kuin vajarit, niin nyt tätä käyttispeliä, niin ollaan kiikuttamassa tosiaan niin kuin näyttelyyn, niin näin nyt on vähän. Ei kai sitä itselleen mitään mahda, että hommat vähän karkailee. Tietysti tällä hetkellä, kun katsoo, miltä tämä näyttää nyt, niin ei kyllä harmita yhtään. No ei, kaikki ensa sisustoimme päivissä, mitä tässä on tehty. Ja kaikki noita koritteita, mitä on ollut ja muita, niin on maalauksia. Joo. Niin, onhan tämä nyt melkein kuin pakasta revitty. Kyllä. Itse asiassa tähän kohtaan voitaisiin melkein laittaakin tuosta kuvaa silloin, kun tämä tuli meikäläiselle. Tai oikeastaan silloin, kun se viimeksi kävi esimerkiksi täällä M-Autokliinissa. Niin Oli vähän toisen näköinen. Katsotaan, jos saataisiin kaivettua tähän kohtaan, niin vähän teille fotoa siitä, niin voidaan vähän heittää pienet verrokki, että miltä se silloin näytti. Puhumattakaan siitä, että tuo oli Jonen pajalla, kun tässä piti olla vaan tuossa lokasojen ulkoreunassa yksi pieni mätäpaikka. Ja tota, kyllähän tuo aika synkäksi meni, että koko takapää. Takalattia oli ihan mätä, vähän sitä runkoakin ja lattioitakin löytyi. Sitten viime tinkaa vähän korjattavaa, mutta tota, ne on nyt tehty ja vuosi tässä melkein meni.
Kojelauta meillä on vielä itse semmonen, että oikeastaan se on mun mielestä tällä hetkellä ollaan niin kuin ainut homma, mikä on vielä tavallaan niin kuin tässä projektissa kesken. Eli tää nyt jäi syystä ja toisesta vielä vähän vaiheeseen, mutta se olisi tarkoitus kyllä niin kuin vielä tässä korjuttaa ja perholla uudestaan. Mut ei mun varmaan auta muuta kuin rupea pakkaille kamoja kyytiin ja lähteä työntää kohti Hämeenlinnaa. Ja Jesselle, ettei voi muuta tässä sanoa, kun vaan haavi on auki jälleen kerran, että oot sä kyllä aikamoinen velho näitten kanssa, että hattu päästä. Kiitos. Tyytyväinen asiakas on aina se paras niin kuin palaute kaikessa hommassa, että aina näitä hommia tehdään, oli auto mikä tahansa, niin vähän niin kuin itselle tekisi. Niin sillä se taso pysyy hyvänä ja saadaan lopputuloksista aina niin hyviä kuin vaan pystytään tekemään. Se on hyvin sanottu, koska just toi, kun itselle tekisi, niin mun mielestä se kertoo just siitä, että tietysti ihmisillä on erilaisia näkemyksiä, että mikä on sitten riittävä ja mikä on itselle. Mutta tavallaan, että miettii jotain auto- tai prätkällä harrastajaa, niin kyllä yleensä kun itselle tehdään, niin yritetään tehdä niin hyvää kuin pystytään. Niin se on mun mielestä niin kuin tavallaan tässä kohtaa, niin jos on joku tekee asiakastyönä jotain jollekin ja sanoo näin, niin mun mielestä sen parempaa lausetta ei voi olla tai kuulla. Just näin. Mut ei mitään hei. Se on kiitos. Iso kiitos ja me lähdetään työntää kohti Hämeenlinnaa ja näyttelyä. Ja viedään J-Mysteri sinne muittenkin ihmisten nähtäväksi. Heti kun mä tosta MH Autokliiniltä lähi kehä kolmoselle ja siitä tiputtaudun tähän Tampereen motarille, niin meinas tullakin sellaista kontenttia, että alta pois. Nimittäin Sjöberin autokuljetusrekka oikeesti yritti kiilaa mut bussiin tommosen ohituskaistan päätteeksi. Eikä siinä mitään, että totta kai se oli yritin eka päästä eteen, mutta eihän tää nyt raketti mihinkään kiihtynyt, joudun himmaamaan. Mä ajattelin, että mitä mä kerkeen siitä ihan hyvin pulottaa vauhtia. Mut kuski päättikin sitten vielä vähän niin kuin näpäyttää ja piti koko paletin niin siihen tuohon kiihdytyskaistalle. Ja mä joudun vetää lossit kiinni tällä J-Mysterillä ja jäin periaatteessa piantareille rekan trailerin ja sivukaiteen väliin. Onneksi siinä oli sen verran leveä toi baana, että ei ottanut kiinni kumpaakaan. Mut siis ihan oikeesti, niin ei vaan ikinä koko elämässäni ollut tollaista tilannetta, että noi kusipäinen temppu, joka joku menee tekemään, että kiitti vaan p*****söömerin kyrvi. Mut joo, ja onneksi ei ollut sen pahempi tilanne nyt loppujen lopuksi, että tai sanotaan, että tilanne oli paha, mutta ei käynyt mitään. Mutta siinä sitä olisi ollut kontenttia, kun J-Mysterin taru olisi päättynyt siihen, kun taaskin ollut semmoinen puolet kapeampi kyljit repeytyneenä auki. Oi helvetti. No, se siitä. Ei siinä mitään. Tässä me ollaan. Tai tässä vaan mäkin rupean puhumaan jo monikossa sen verran. Äskeinen tilanne vähän näytti järkyttävän jopa meikäläistä, niin Otetaan takaspäin. Joo, niin hyvinkään kohdalla. Painetaan motorilla menee. Ja niin kuin tuolla edessä näkyy, niin aikamoisia pilviä edessä. Että se oli ihan selkeä homma. Tein tästä kuivana selvitä ja puhtaana tällä autolla. Mutta tähän mennessä on päässyt kuitenkin tämmöisellä aika pienellä ripottelulla. Mulla on matkavauhti tällä hetkellä tämmönen 110 karvon vajaa. Tää pikkasen jyristää tässä nopeudessa. Mä tossa aikaisemmin ajoin semmoista 90-95, niin siinä ei jyristänyt ollenkaan.
en tiedä onko kardani vai mikä, mutta tota, mä ajattelin, että katsotaan nyt, että miten tää menee tämmöstä kyytiä. Ja lämmöt on kans silleen tota, kohtuu korkeet, mutta tota, en mä nyt, tossa nyt on pysynyt kuitenkin, että voihan se olla tämmönen 6.2 Detroit dieseli, niin ei oo tottunut, että tällä ajetaan motorinopeuksia isolla pyörillä. Mutta aika pintakaasulla tässä kuitenkin mennään. Matka kohti Hämeenlinnaa Extreme Car Showta jatkuu. No niin, nyt ollaan Hamptonissa. Hämeenlinna. Pesujono. Jimmyster pesty ja kuivattu ja saatu asemoitua ilmeisesti oikealle paikalle. Täältä se nyt näyttää täällä. Sellainen sit nyt sit tuli. Niin tuli. Eikö me olla ihan tyytyväisiä? Suunniteltu. Tosiaan tossa iski aikamoinen miesflunssa heti tota perjantaina. Perjantaina kun sai ton auton kondikseen, niin tota niin ollut 2 päivää sit ihan sohva pohjalla. Nyt oli auto pakko tulla hakemaan, vaikka olisi kyllä millään jaksanut, mutta meni silleen näyttely ihan sivusuu, mikä on sinänsä harmi. Mä ajattelin, että olisi vähän saanut matskukin kuvattua sieltä, mutta tota, minkäs sille voi? Jos on kipeä, niin on kipeä.